puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Defa. Defa Warm-up varmistaa startin testiautojen ekologiset käynnistykset. Continental. Continental renkaat takaavat turvallisen pidon startin koeajoihin. Kuivapesuaine One Dry Wash pesee ja kiilottaa autosi. Tutustu drywash.fi. Siinä siis Dacia Logi. Dacia-malliston isoin kulkineet 7-paikkainen tila-auto. Autoa saa myös 5-paikkaisena. Ja kuten kuvasta näkyy, kyseessä ei tosiaankaan ole mikään muotovalio. Eli tätä yksilöä ei kyllä myydä muotoilullisilla seikoilla. Joku startin tiimistä tokasikin, että auto näyttää hieman maksamakkaralta. No, tuo ehkä menee jo vähän ilkeilyn puolelle, mutta täytyy kyllä tosiaan sanoa, että tila-arvot ovat ne, jotka tässä jyllää. Täältä kontin puolelta löytyy ihan asialliset tilat jopa tämän viimeisen penkkirivin takana, kun puhutaan tuommoista normaalista B-segmentin autosta. Toki tietysti jos tuonne pitäisi vaikka lastenrattaat vielä saada sisään ja vähän kassia, niin se on kyllä jo mahdoton homma. Mutta kumminkin tilaa löytyy, sanotaan suunnilleen saman verran mitä startin käyttötestiä, jossa olevassa Toyota Prius Plusassa on vielä sitten sen viimeisen penkkirivin takana. Ja halutessa sitten näitä istuimia voi vähän muokata, eli niitä voi irrotella tuolta pohjasta ja kääntää, taittaa tuonne niin, että saa enemmän tilaa. Tosin mekanismit on kyllä vähän tuommoisia karunpuoleisia ja vaatii jonkun verran voimaa ja myös sitten kekseliäisyyttäkin, että saa ne toimimaan asiallisesti. Mutta tilaa tarvittaessa kyllä saa lisää. Jos tarvitsee oikein kunnolla tilaa, niin sitten voi ottaa nämä istuimet vielä pois. Eli silloin tästä Lodgesta muodostuu ihan semmoinen pieni pakettiauto. Ja täällä taas sitten tämä istuin on niin matalalla, että tämä on käyttökelpoinen oikeastaan vain lapsille. Nämä niin kuin istuin mukavuuden kannalta. Se mikä on yllättävää, niin täällä niin kuin tämmöinen pidempikin ihminen, niin yllättävän hyvin polvitilojen puolesta kyllä istuu. Sitten vielä, oho, tämä liikkuu. Ja se ei ollut kunnolla kiinni. Ja tässä sen näkee, että täällä, jos ei ole tarkkana, niin jää sitten tämä vyö tonne ton lukkomekanismin väliin ja ei mene kiinni. Eli se täytyy katsoa, että se vyö on poissa sieltä välistä turvallisuusseikkojen takia. Ja kyllä kun laittaa oveenkin kiinni, niin vähän on semmoista edullisempaa pauketta tarjolla. Mutta sinällänsä tässä keskirivillä vähän makava istuma-asento, mutta tilaa on kyllä todella paljon, varsinkin tuolla pään päällä. Eli ei kyllä jää kesken 2,5-metriselläkään. Täällä ohjaamon puolella kyllä jatkuu aika sellainen pelkistetty ja halvanoloinen tunnelma. Kaiken kaikkiaan kyllä huomaa kaikesta, että tosiaan paukkuja ehkä tähän niin kuin design-puoleen tai materiaalivalintoihin on hirveästi laitettu. Sinänsä istuimissa on ihan sellainen, niin kuin, sanoa, että asiallinen tuntuma. Vähän pehmeät, ei hirveästi sivuttaistukea oikeastaan missään, mutta kyllähän tässä nyt sitten jonkunlaisen matkan istuu. Ja hallintalaitteet on hyvin tuttuja muista Dacioista ja myös sitten Renaultin puolelta. Muun muassa tämä vaihdekeppi on suoraan kolmannen sukupolven Renault Meganesta. Ja tätä keskiosaa tästä kojalaudasta niin hallitsee tuommoinen hienonäköinen näyttö, joka tietysti tuo jollain tavalla vähän modernimpaa tunnelmaa tänne Lodgin sisätiloihin. Tähän Dacia Logiin on tarjolla yhteensä 4 moottorivaihtoehtoa ja se on kyllä kohtuullisen paljon, kun puhutaan Daciasta, aikamoista marginaalimerkistä Suomen markkinoilla. Bensiinivaihtoehtoja on 2 ja dieseleitä 2. Turbodieselit ovat 90 ja 110 hevosvoimaiset ja sitten bensiinipuolella tuo pienempi vaihtoehto on 82 hevosvoimainen vapaasti hengittävä 1,6-litrainen moottori. Ja täytyy kyllä sanoa, että se kuulostaa kyllä todella vaatimattomalta voimanlähteeltä tämän kokoisen koirankopin kuljettajaksi. Ja sitten löytyy tämän auton 115 hevosvoimainen 1,2-litrainen TCE bensiiniturbomoottori. Ja tämä taas on oikein suorastaan positiivinen yllätys. Odotukset olivat aika laimeat. Startilla oli koe, jossa ei näitä Logia Sandero, eli tuo pieni Dacia-malli. Ja se oli kyllä oikeastaan kaikilta ominaisuuksiltaan aika kehno. Ei oikein tarjonnut mitään hyvää.
ihan näin rehellisesti sanottuna, mutta taas tästä Lodgista ennen kaikkea tämä moottoriominaisuudet ja vääntö ja myös sitten huipputehokin, jonka kanssa pärjää oikein mukavasti, niin on semmoista oikein positiivista antia ja tarjoaa hyvän kulun tälle isolle autolle. Ja sitten vielä tuo kulutuspuoli, joka tietenkin on tärkeä. Helposti ajattelee, että tämmöinen auto vie vähän enemmän, mutta itse asiassa se on pysynyt kyllä hyvin kontrollissa, yli 3000 km ajettu nyt ajotietokoneen lukemalla ja sieltä löytyy 7,2 litraa keskikulutusta. Ja keskinopeus on ollut jonkun verran päälle 50 km tunnissa. Eli ihan asiallinen lukema sillä saralla. No mitä sitten tulee muuten tämän Dacia Login ajo-ominaisuuksiin, niin selväähän on, kun puhutaan 14 500 € lähtöhinnan autosta, ei voi olettaa kovin suuria asioita. Ja vielä kun puhutaan sitten tämän kokoluokan autosta, niin se jotenkin vielä ehkä sitä odotusarvoa laimentaa ja pienentää. Ja tosiasia on se, että eihän tällä mikään nautinto ole ajaa. Ergonomia on aika hirveä, ohjaustuntu on vähän omituinen, vähän semmoinen vanha simpukkaohjauksen tapainen. Ja tämä kallistelee aika reilusti kurveissa. Mutta tämä siirtää paikasta A paikkaan B jopa 7 henkeä ja vähän matkatavaroita päälle. Joten se, joka tarvitsee kuljettimen eikä niin halua satsata ajo-ominaisuuksiin, niin tämä on varmasti ihan ok valinta. Kyllähän nämä Dacian 7-paikkaiset tila-autosta Lodgista huomaa, että kaikessa on tingitty. Auto ei ole mikään muotovalio, ei mikään design-ilmestys, eikä sillä ole kovin hyvä ajaa. Mutta tilaa löytyy ja onneksi tuo moottori sentään on ihan asiallinen tapaus. Jos kaipaa autoa, jolla vaan siirtyy paikasta A paikkaan B mahdollisimman edullisella hinnalla ilman sen kummempia nautintoja, niin Dacia Logi saattaa olla se oikea valinta. Kannattaa ainakin käydä kokeilemassa. Mutta pieni varoituksen sana. Ikävä kyllä, tinkimiset ovat johtaneet myös siihen, että turvallisuuteen ei ole ihan hirveästi panostettu. Dacia Logi sai Euro NCAPin törmäystestissä vain 3 tähteä ja tuossa testissä selvisi, että autossa on selviä turvallisuuspuutteita. Eli tuo asia kannattaa kyllä ottaa sitten huomioon, kun omaa valintaa tekee. Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. DEFA. DEFA Warm-up varmistaa startin testiautojen ekologiset käynnistykset. Continental. Continental renkaat takaavat turvallisen pidon startin koeajoihin. Kuivapesuaine OneDry Wash pesee ja kiilottaa autosi. Tutustu drywash.fi.